ESHL palaa pudotuspelien muodossa Pro Cup, ja siellä hyvin tälleen sopivasti on jo kolmas kierros edessä täällä. Nää paikalliset pelurit täällä hoitelivat jo kaksi ekaa kierrosta nähtävästi identtisillä numeroilla. Mitäs sanottavaa niistä peleistä? Jäikö muisteltavaa jälkipolville? Tein kolme maalia, kaksi paskamaalia ja yksi snaippi. Valsu teki sitten yhden maalin. Semmoinen snaippi. Ne oli ihan hyviä pelejä, me puolustettiin hyvin kyllä. Joo, ja tehtiin nyt vastahyökkäyksistä. On tämmönen miehitys täällä neljällä äijällä, eiku hetkinen. Mitä Sada tekee? Onko Sada pakkina? Esa tulee kohta. Okei, hyvä. Otetaan Esaa sitten. Oi siellä. Nauhoitus meni nyt 17 minuuttia. Sitten jos vielä puheluun se löytää sitten se. Mikä? Se mun filosofinen mestariteos. No ja keltainen on tullut vähän puolustaa oman roolin. Mä katsoin vaan, ettei tee lankaa. Kun mä käsittelin tota skipeä äsken. Wow. Se tuli huomannut, että tuolla uudella elkatusysteemillä niin se ei ikinä tuu semmoinen, kun muistutti sitä paskakökköä, missä vaan se kuva pomppi ja rätisi ja sitten ei saanut mitään tolkkua. Niin semmoista ei enää oo tuolla ollenkaan. Se menee silleen, että se ääni vaan lakaa. Kulma. Kyllä. Käy. Jos jokkeita pisteitä, niin otetaan Emil seuraava. Silloin meni noin kauan se erä. No kun se oli semmonen blacklist-tyyppi, se kattoi jokaisen uusinnan pelin aikana. Niinku se kattoi jopa mun maalit. Onks tää vaan Pro Cup? Ei ku Elite. Miks mulla lukee Pro Cup Playoffs tossa? No, ihan meilläkin ne amatöörit. Niin. Siellä, että vittu. Niin. Miten tuo meni ees tolppaa? Arha mitä yritin. Juntti PM. Huomaa yllättävästä hiljaisuudesta, että olemme keskittyneitä. Tää on kyllä ihan perus playoff peli. Tämmönen niinku tää olisi niinku jotain jatkoaikaa, että olis hyvä, no siinä olisi mennyt hakee jotain vähän vaikeampaakin peli. Konstit on monet. Kyse on jatkuvuuden säilyttämisestä tässä pelissä, jos ymmärrän mitä tarkoitat. Ehkä et. Mä en taju. Joo! Joo! Oi jumala. Taas jää kivivyöry alle äsken. Pakko yrittää. Jokka. Mä olin kulma. 1 T. Victor. Juu. Nää on näin. Tää on vähän niinku Suomen peli. Avaus pelaamme. Rämärit. No! Sulla taitaa persissä lukee tiimari. Sponsori sopimus. No. Jaaha. Ne on normaalisti enemmän semmosia. Oi! Hieno. Niin oli kyllä. Hilpis nais. Tää on taas nää Remon ratkaisut noissa tilanteissa. Pitää vähän lähteä. Kädet eikä. Hyvä. Pakkialla kädet eikä. Tää on vasta kolmas kerti. Vielä tarvii jännittää. Remo pisti komedia-elokuvan käyntiin. Vimpe pisti maali aina käyntiin. Aha. Remo, hyökkää. Oho, mikä peiä. Täällä ollaan. Remo. Hyvä. Ei. Remo. Hatu. Olikohan liian hieno? Nyt kyllä. Ei ollut, Remo sai toisen syötä. Uskomatonta. Oi. Juu. Miten tällä kiikarilla varmaan? Niin on. Mä tein kyllä aika paskatyötä tuossa maali edessä.
tai niinku peli oli hyvä työtä, niin sait ton pois, se olisi muuten osunut tuohon. Oli muuten vähän vaihtelu näissä meidän maaleissa. Syöttäjät oli joka monipuoli maalis eri. Voin mä saada kiikkarit pois. Miten se on, että Emil tulee, jos ei tehoi? Ne ei haittaa, kumminkin voitettiin, ei sen ole niin väleissä. Näinkin. Juu. Sitten finaalit. Tuota ei videosta. Remo laittaa vähän sensuuria tuohon. Se laittaa ne naurut kuitenkin siihen. No niin, nää on ryssiä. Tämähän niinku ne. Perkele. Jos ei löydy pelejä, muita auko löytyy. Tuolla oli vissiin... Tämmöset löytyy. Pelataan vaan. Mennä. Joo. Kumman paidan mä osaan valita? Otetaan kiinni. Eiku, en mä voi panna X. Mitäs tässä tapahtuu, jos tää menee nollaan toi? Champions. Botit iskee 10 häkkiä meitä vastaan kumminkin. Mulijärvi kysyisi, mikä on mestarit? Sano niille, me ollaan mestareita. Jaha, sama. Ja niin joo, näillä oli vaan yksi pelaaja. No kun kattokaa niitten pelityylejä. Katsotaan, että varmaan voimahyökkäin. Joo, mä oon voimahyökkäin. Remo, ota kahden suunnan pakki. En ota. Ota. En ota. Et sä tee sillä offensiivelle mitään, kun huomasiks viime pelissäkin, mitä sä teit? No ilman, no, jos se olisi ollut kahden suunnan pakki, niin ne olisi ollut tuplasti enemmän noita kiekollisia virheitä. Ei, kato, kun, siis kun ne kädet, harhauttaminen, niin se näkyy siinä. Se on yllättävän tuonne tärkeä statsi loppupelissä. Niin. Missä näkyy? Se on käsissäkin 30% sekä hyökkäillä että pakeilla. No niin, ei analyysejä enää. No niin, kiitos. Jokke, joksi tehdä tässä pelissä pisteen? En. Okei, okay, ei se mitään se. Tässä on ei kun onko tässä? Ei tässä. No me ollaan vieras joukkue. Et Wii U. Peloteltiin vastustajilla huikeilla avaussyötöillä tossa alussa. Tää koitan lähteä. Nääääk! Vittu. Pitää vaan. Ota. Toi on tommonen Remo ratkaisu. Remo tekis ton varmaan läpi jostakin. Rauha! Oho! Maalit voi tee. Älä tee sun paskaleiviä. Selvisi kuin ilman mitään. Oi. Meillä on 4 maalia tässä videossa. Kaikki on samanlaisia Lindelin kilpisnoitteja. Syöttäjä kannattaa huomioida. Pitäskö alkaa lisäilemaan noihin joku oma ääni? Lörts. Joo! Tavua. Oi, niin. Kiikarikone. Ei meillä ole mitään muut kuin snaippeja tässä episodissa. Joka harhautin. Läytä mitä sä osaat. Noin. Nyt se menee oikeekin puolikana sieltä. Tiedän tänään, jo jännällä. PM, kun pitti jo. Kuuluisa. Kuuluisa, että mikä PM var. Piu! Oi, että mikä taksaus. Tätä jumala. No taas! Mä oon 2 lämärisyöttöä tehty. Otin jää. Video tai molemmista painoista. Jumalauta remontti. Sido. Se oli muuten viton. Remo jumalauta. Ota se. Jokelle. Paska. Oho. Oi. Lisää. Jaha, mitä? Oliks tää oikeesti tässä? Ei voi olla todellista. 9-1 laukaukset. Nää kommentit tulee olemaan hyviä. Tässä pelissä ei oo pukimaaleja. Realistisia. Tee Hansu Linho. Sanoko? Oikeesti. Juu, tän no se sanoi joku 2013 vuonna, mutta tuota se on vaan tämmönen aikalis. Yksi lähtiä, eli se voi. Sille riitti. Nyt riitti kaikille leikkaa. Snipe. Taas. Jaha. Teknistä aikalissa. Nyt lähtee kaikki. 8 maali kaikki snipejä. Tuleeko trollit kohta? Tässä ei käy silleen, että tätä ei merkata. Niin joo, sillä meilläkin kävi. Meillä kävi tän sille toisessa seurassa. Perki. Oikeesti? Juu. Siis pelattiin niin sille. Tää laittaa videoa edisoitu. Mulla näkyy, että mä tän pääsis vielä 4. roundin pelaamaan. Eiku tuli trofi. Okei, hyvä.
Valitettavasti et ole enää oikeutettu osallistumaan pudotuspeliotteluun. Vittu kun me päästettiin äskeisessä pelissä yksi paskamaan, olisi näyttänyt niin hienolta 2-0, 2-0, 3-0 ja sitten viimeinen vielä 5-0 olisi ollut nätti. Yes, trofi. Voisiko nyt platina ottaa nyt? Mm, ei kun, niin voi jumalauta. No. 5 blokkia vielä. Sitten Pia Proossa A-arvosanoja. Ja sitten joku yleisarvosana A-ksi. Sitten, ja vielä joku pudotuspeliparta pitää kasvattaa. Ennen kuin mä pelaan Dirreen. Tuleeko pojat? Vois. Tuleeko Remo? Kaikki tulee. Niin tulee, kun nää oli niin... Ja pakkipari tätä. Joo, pakkipari muuten voi vaihtaa.